Se on Suomi, terve, hyvää vappua, vappuaattoa. Me totesi sitä Xante-likööri. Tervetuloa maailman odottamattomimman sekoitukseen. Joo, Xante, päärynä ja konjakki sekoittaa yhteen rikkaan konjakin ja aromit makeista päärynästä. Erinomainen illallisen jälkiruoksi jäitten kanssa toimii myös koktailin perustana. Sitten joku klassinen Xante-koktaili Lennart, yksi osa Xantea ja kaksi osaa lemon soodavettä, limeä ja jäitä. Joo. Jännä juttu kyllä, miten tuo brändihomma toimii. Tää on niinku hienosti niinku brändit, tää pullo, tää on hieno näköinen. Tää näyttää silloin niinku tosi asialliselta tälle Original Xante Liqueur. Sitten mä rupesin googlailla. Mä luulin, että tää on joku suunnilleen ranskalainen tai tällainen, mutta tää onkin virolainen. Ei siinä mitään, oikein hyvin tehty. Mistähän lähti, tää on tehty ees. Mulle oli tuttu jotenkin jostakin, ilmeisesti tarpeeksi monta kertaa, kun nähnyt alkoholilla tämän näin, niin alkaa ajattelemaan, että se on tämä perinteinen Xante jostakin helkkarin kaukaa, mutta se onkin Virossa valmistettu. No, Andra Group, Helsinki Finland lukee tässä näin, mutta kuitenkin. Joo, 35%. Ja tosiaan tämä pullo, 0,5 litra pullo, näyttää paljon isommalta. Mä ajattelin, että tämä on 0,7 pullo. Se tuntuu halavalla. Aina kun 20 ostaa pullo, niin se tuntuu ihan ok. 25,49 maksaa tämä 0,5 litra pullo. Eli litrahinnaksi tulee vähän yli 50. Joo. Olen mainoksen uhri. Mua on helppo. Mä myönnän sen, mutta näin nyt pääs käymään. Joo. Eikä siinä sitten maistetaan vaan. Vapputunnelissa kyllä menee. Ja tässä on tämmönen oikea korkki. Onpa miellyttävä tämä tuoksu. Tää on tosi päärynäinen. Vähän liiankin päärynäinen. Yleensä niin näin selvästi on joku semmoinen maku, niin se on pikkusen ehkä voi olla esanssimainen, että se ei ole ehkä sillä ässehtyä semmoiseksi omalaatuiseksi semmoiseksi sekoitteeksi, mikä on ainutlaatuinen, mutta no, maistetaan. Todella päärynäinen. Aivan niin kuin olisi leikattu päärynäinen niin tässä just niin kuin tuoretta päärynä. Helkkarin makea, niin tietenkin liköritä sopii oottaakin. Mutta ihan... No, maistuu tosi paljon päärynältä. Sitä konjakkiä mä vaan sä nyt haeskelen. Ehkä sinne vähän vaivaa sitä konjakkiä, sä sut ollut tuossa, kun hengittelen, niin semmoista höyryä pukkaa kurkkuun, mutta ei sitä paljon ole, se ei ole niinku mitenkään pinnan sitä. Tämä on, tuo päärynäisyys on niin voimakas. Se on pikkusen ehkä liiankin voimakas. Ainakin tällä on niin juotuna ihan näin vaan, mutta se voi ehkä koktailista olla parempi. Joo.
No, nyt on ihan selvä, että pahaa tämä ei ole. Ei tämä ole pahaa. Ei tämä nyt mitenkään parhaan makuisten kaviina mitenkään mene. Ei niinku... Ei mitenkään. Tämä on tosiaan... Mitähän käyttöön mä voisin tämmöisen keksiä? Hirveen vaikea kyllä sanoa. Ei oikein tuu mitään mieleen. Paha ei ollut. Jos haluatte pääränne mukaista juomaa. Ihan vahavaa 35%, niin sitä on se. Mutta pahuessa 0-5. Hyvää vappua. Morjes.